Hei, terveisiä täältä Tukholmasta. Täällä on Pohjoismaiden neuvosto koolla ja myös pohjoismaiset yhteistyöministerit ovat tavanneet ja miettineet sitä, miten pohjoismaista yhteistyötä parannetaan. Ja siinä meillä on paljon hyviä ideoita tulossa. Myös ollaan täällä kauppaministereiden kesken ja mietitty, miten pohjoismaista kauppaa voitaisiin edistää niin maittemme kesken kuin myös yhdessä muualle maailmaan. Olen tavannut myös paljon suomalaisia täällä toimivia yrittäjiä sekä ruotsalaisia yrittäjiä ja ollaan kuultu muun muassa yrittämisen esteistä, mitä voidaan pohjoismaisella tasolla tehdä, että yrittäminen olisi helpompaa. Hieno aamukahvitilaisuus oli eilen yrittäjien kanssa, jossa puhuttiin taloudesta, mutta mun täytyy sanoa, että eilisen päivän varmaan kuunasi se, että oltiin kuninkaanlinnassa lounaalla, jota isännöivät itse kuningas ja kuningatar. Ja mulla oli kunnia istua kuningatar Silvian pöydässä, viehättävä ihminen todellakin. Mutta täällä työt jatkuvat ja Suomeen palataan huomenna. Moi kaikille!